David Ramadin Gaia, Suomen Cupissa 16 joukkoon löitte Musan juuri 4-0. Itse teit 2 maalia. Oli hyvä päivä ilmeisesti. No joo, tänään osu. Pari suonen vetoa alkoi olemaan tossa. Jalat jo aika krampissa, niin helppohan se on sitten laittaa sisään, kun vähän se vetäisi. Oliko tämä peli nyt sellainen kuin odotit? Oli tämä kyllä sellainen, että saatiin peli rullaamaan, saatiin paikkoja, saatiin tehtyä. Sellainen kuin odotettiin, olisi pitänyt kyllä pystyä vielä enemmän lyömään tulosta. Et meille toi, vaikka mentiin 2-0 johtoon, niin me haluttiin tiputtaa Musa. Tuliko tässä nyt niitä asioita, mitä te olette harjoitelleet harjoituksissa? Tuli, selkeästi. Viimeisen kolmanneksi ratkaisuun, mistä se munkin ensimmäinen maali tuli, että tuli etutolppa juoksu. Ja saatiin siihen vähän takaviistoon, vähän pienen tuurille. Mä tiedän, oliko se Lotte Hertzi. Sieltä kiepautti pallon siihen ja helppo sisään. Että se on koko joukkueen tulosta. Duunin tulosta, ettei se mitenkään. Näkyy ne, mitä me halutaan tehdä. Se on kiva kuulla. No miten tästä jatko, mitä odotat? Tästä jatkoo viikon loma, niin odotetaan ainakin sitä, että saa vähän hengähtää. Ollaan menty kovaa joulukuusta lähtien, niin tulee ihan hyvään paikkaan. Tällä on pieni breikki, mikä se mukavampi lähtee tästä näin jatkopaikkataskussa pienelle tauolle. Mutta tietenkin hyviä pelejä tulee tuossa lisää, että niitä kohti. Katsotaan mielenkiinnolla ja tietenkin joka peli lähdetään voittamaan. Mikä siinä se mukavampaa? Kiitoksia. Kiitos.